Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille and welcome into our triangle work meditation. Ja toivotamme teidät tervetulleeksi kolmiotyöskentelymme mietiskelyyn. We have been reading always something little before the meditation. Olemme lukeneet jotakin pientä ennen mietiskelyä. And now we have been studying the triangle around the Christ, which is formed by the avatar of synthesis, the Buddha, and the spirit of peace. Olemme tutkineet ja opiskelleet kolmiota Kristuksen ympärillä, joka muodostuu synteesin avataran, Herra Buddhan ja Harauan hengen välillä. And we have now studied the avatar of synthesis, very great being, very high being. Olemme opiskelleet avataran synteesin avataraa, joka on erittäin korkea olento. There are three methods which the avatars are using when they try to reach and influence their agents or those who respond to their note, vibration and message. On olemassa 3 erilaista tapaa, jolla avatarat pyrkivät saavuttamaan yhteyden kaikkiin edustajiinsa tai niihin, jotka vastaavat heidän säveleensä, värähtelyynsä ja viestiinsä. They are overshadowing, inspiration and appearance or manifestation. So 3 in number: overshadowing, inspiration, appearance or manifestation. Eli on 3 näitä tämä on niin vaikea sana, läpiloistaminen. Suomeksi ei ole löydetty vielä kunnon käännössanaa tuolle, taikka inspiraatio, taikka sitten ilmaantuminen, manifestaatio. And now we are studying a little bit about appearance. Ja nyt kohdistamme ajatuksemme näyttäytymiseen or manifestation, taikka manifestoitumiseen. Every possible step has been taken by the hierarchy to enable the avatar, the coming one, to appear. Hierarkia on ottanut kaikki mahdolliset askeleet mahdollistaakseen avataran, hänen joka tulee ilmestymisen. And we have to always think about which avatar is now in question. Ja voimme pohdiskella, että mistä avatarasta on kyse. What these steps cannot be declared here. Mitä nämä askeleet ovat, sitä ei voi tässä selittää. Only some questions suggesting possibility are permissible. Vain muutamat kysymykset esitetyistä mahdollisuuksista ovat sallittuja. Think you that his body of manifestation is already on earth? Ajatteletko sinä, että hänen manifestoitunut kehonsa on jo maan päällä? Waiting to be overshadowed, odottaen läpiloistamista, inspired and used at the right time, tulevansa inspiroiduksi ja käytetyksi oikealla hetkellä. As was the vehicle of the Master Jesus by the Christ, kuten mestari Jeesuksen keho Kristuksen toimesta. Using the body or the vehicle of the other individual is an interesting question, because we can think about Buddha and Sri Gautama. Kun me ajattelemme tätä läpiloistamista, kuten Jeesuksen tapauksessa voimme ajatella Buddhaa ja Gautamaa. And also another day I was studying a little bit about Padmasambhava and then Rinpoche. So is there the similar thing going on? Kun opiskelin Padmasambhavaa ja Rinpochea, niin ajattelin, että olisiko tässä myös samankaltainen tilanne kuin myös Buddhan ja Sri Siddharthan välillä. There are those who say that it is waiting and has been waiting for 22 years. On niitä, jotka sanovat, että on
Se on ollut odottamassa ja odottanut jo 22 vuotta. So when this is coming from externalization from 308, now I am not remembering which year the externalization has been published, but from that time when this was writing, we talk about this 22 years and now it's of course more. Tämä, missä viitataan 22 vuoteen, liittyy, kun kirja on julkaistu, eli hierarkian ilmaantuminen. Luimme sivulta 308, niin siitä vuodesta tietysti 22 vuotta. Is it possible that there will be a sudden descent of the Prince of Light and Peace to change present conditions by the effectiveness of his radiance and his message? Onko mahdollista, että tapahtuu valon ja rauhanruhtinaan pikainen laskeutuminen ja hänen säteilynsä ja sanomansa voima muuttaa nykyisen tilanteen? Well, he was then deciding differently, didn't he? Mutta hän sitten päätti toisella tavalla. There are those who look for him to suddenly appear and they number millions of expectant people. On niitä, jotka odottavat hänen äkkiä ilmestymään ja odottavia ihmisiä on miljoonia. Some say he is already on his way. Jotkut sanovat, että hän on jo matkalla. Is it possible that this Vesak festival will see him approach nearer to hierarchy and make contact with them? Onko mahdollista, että tämä Vesak-juhla näkee hänen lähestyvän lähemmäksi hierarkiaa ja on yhteydessä heihin? Some say it will take place. Jotkut sanovat, että se tapahtuu. Can the massed intent of humanity evoke response and lead to the appearance on earth of the lesser avatar? Voiko ihmiskunnan yhteisvoimin esittävä aikomus kutsua vastausta johtaa siihen, että pienempi avatara ilmestyy maan päälle? And we have been talking about the Lord of Civilization as well. Ja olemme puhuneet sivilisaation herrasta myöskin. Some say nothing can stop it. Jotkut sanovat, että mikään ei voi sitä estää. Prophecy, expectation and the present time cycle testify to the opportunity. Profetia, odotus ja nykyinen aikasykli todistavat mahdollisuutta. This possible dual event, the coming of the avatar of synthesis to the hierarchy and of the lesser avatar, his representative to humanity. Tämä mahdollinen kaksoistapahtuma, synteesin avataran saapuminen hierarkiaan ja pienemmän avataran hänen edustajansa ihmiskuntaan, can be probably happening if the world disciples and aspirants measure up to the opportunity. Voi olla mahdollinen tapahtuma, jos maailman oppilaat ja aspirantit täyttävät mitat tuolle mahdollisuudelle. DK talks continuously that these days are the days of opportunity. Mestari DK puhuu jatkuvasti siitä, että nämä päivät ovat mahdollisuuksien päiviä. And he says that the day of opportunity will not always be here. Ja hän sanoi, että tuo mahdollisuuden päivä ei aina ole kanssamme. He refers to that certainly for the time of the forerunner. Hän yhdistää tuon ajan ehdottomasti ajan edelläkävijöiden aikaan and which we are living right now, ja jota me kaikki elämme juuri nyt. So these are seed thoughts for our ponderings, to think about how much we are helping this, and that would be amazing event on earth if this great avatar of synthesis would descend, as it was said, to hierarchy. Ja tuo tapahtumahan olisi mielettömän uskomaton, jos synteesin avatara laskeutuisi hierarkiaan, kuten tuossa viitattiin. Nämä jääkö meidän pohdiskeltaviksi ja sitten myöskin se meidän oma asemamme tässä kaikessa. Right, this is a great questions for us, and this work, triangle work, is one of those means how we are able to manifest all these great parts of the plan and how we will fit into them. Ja myös tämä kolmiotyöskentely on yksi niistä työmuodoista, jotka auttavat meitä tässä
tapahtumassa ja meidän omaa osuuttamme tässä suuressa tapahtumassa. So let us now go into the meditation. Ja nyt aloitamme mietiskelymme. Let us breathe white light few times. Hengittäkäämme valkoista valoa muutaman kerran. And sound Om inaudibly ja lausumme Om äänettömästi 3 kertaa. Then we have with short visualization what DK is asking to do prior every morning before our normal meditation. Aloitamme pienellä visualisaatiolla, jonka mestari DK pyytää tekemään joka aamu. Let us form a triangle of light. Muodostakaamme valonkolmio. Between your soul, your head center and with Master DK. Muodosta se oman sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n välillä. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi luovan mielikuvituksen voimalla. Now see it as a solid triangle of light. Näe se nyt täysinäisenä valonkolmiona. And not just as an outline, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Näe kolmion kanta mentaalisella tasolla. Where Master DK and your soul works. Jossa mestari DK ja sielusi tekee työtään. Now the lower point or apex touching the top of your head. Ja nyt tuo alempi piste, eli kolmion kärki, koskettaa päälakeasi. And see pouring down via the triangle a stream of light, golden in color, or light golden orange. Ja näet tuon kolmion kautta laskeutuva valon virtaus, väriltään vaalean oranssin kultaisena. See this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, kylve tässä valossa, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa.
and let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples are upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaukset lepäävät ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuutta vakaasti mielessämme eikä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into the waiting field of active thought. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee 4 yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Focus now on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Let us call upon our triangle group members by name with love. Ja kutsukaamme rakkaudella nyt nimeltä kolmioryhmämme jäseniämme. For that we keep 3 minutes silence to sound their names silently or aloud. Pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Let us visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmiuttisen jäsenten välillä. Recognize this energy, huomioi tuo energia, and which changes the square-like etheric field, joka saa aikaan muutosta eteerisessä nelimäisessä muodossa. Let us now visualize also the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Nyt visualisoi henkisen valon virta, joka kulkee kolmiosi tai kolmiuttisi jäsenten välillä. And we again recognize the nature of illumination. Ja jälleen huomioimme tuon valaistumisen luonteen. Envision how your triangle and triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Let us link now our triangle or triangles to global network of golden triangles. Yhdistäkäämme nyt mielessämme kolmiomme kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla. And by now we also know that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Nyt jo tähän mennessä tiedämme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. One of these great emergencies at the moment is the global climate change. Ja nyt tuo yksi suurista hätätiloista on globaalinen ilmastonmuutos. And we can be very sure that our triangles would be used by these great entities if we keep our triangles alive. Ja voimme olla varmoja, että nämä korkeat olennot pystyvät käyttämään kolmioitamme juuri tässä hetkessä, jos vain pidämme kolmiomme elävinä. Now attempting to recognize this living connection with our triangles, with a network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Kun olemme tunnistaneet tämän elävän yhteyden kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. Our great duty, and it is really a duty, to sound invocation. This coming science of invocation is related to the triangle work. Tuo invokaatioiden tiede, joka on tulossa, se liittyy kolmioiden työskentelyyn. DK talks about how
these great entities are waiting, how humanity is wakening up and turning towards them and call help. Hierarkia odottaa, että ihmiskunta herää ja kääntyy kohti heitä ja kutsuu apua. This is something what we very seldom think, I suppose so. Luulen, että hyvin harvoin pohdiskelemme juuri tätä kohtaa. But that is our duty, to keep the invocation alive. Mutta tämä on meidän oikea haasteemme pitää invokaatio hereillä ja auki. And certainly, when we think about a chaotic situation all around the planet, we need to sound great invocation. And in Plural Sisters work we sound this before the full moon 5 times a day. Ja Sinisen ruusun ryhmässä me lausumme suurta invokaatiota 5 kertaa päivässä. But we can take a habit for us to start to sound first twice and then let it go further, because we really need to invoke now help. Ja me voimme opiskella pitämään tätä invokaatiota ensin 2 kertaa päivässä ja sitten siitä aina enemmän, sillä nyt ihmiskunta todella tarvitsee apua. So let us sound the great invocation with deep understanding and thought. Ja lausukaamme suuri invokaatio syvällä ymmärryksellä ja ajatuksella. Stream
Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Nähkäämme kultaisten kolmioiden globaalin verkoston kattavan koko planeettaa. See it as a growing and vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. Let us visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangle. Me visualisoimme ainakin 100,000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa ja muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Let us sound now the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3 kertaa. And let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta virraten kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme rakkaat ystävät jälleen teidän osallistumisestanne ja läsnäolostanne. And again, we will continue tomorrow at the same time at 6 a.m. GMT ja huomenna jatkamme tähän samaan aikaan kello 8 Suomen aikaa aamulla. And then we continue with the work of preparing for the reappearance of the Christ ja huomenna jatkamme työtä valmistaaksemme Kristukselle työtä ja hänen tuloaan. And have a beautiful day or good night wherever you are on the planet. Lots of love and namaste. Paljon rakkautta kaikille ja ihanaa keskiviikkopäivää. Namaste täältä etelästä.